Niksuu. Tiuku kilkattaa nyt miekkonen, onnellisin on lelumaan. Kaikki niksun ystävät kohta pääsevät jännittävään seikkailuun nyt kaikki vuorollaan. Niksuu, niksuu, niksuu. Lelumaassa oltiin väsyneitä. Illalla Niksu ja muut lelut olivat olleet Noan arkissa juhlissa, ja nyt Niksu oli herännyt myöhään. Sinä olet onnen, Pekka, kun sinun ei tarvitse pukeutua joka päivä. Pukeminen on työlästä paikallaan seisten, mutta tosi vaikeaa, kun juoksentelee ympärinsä, kuten minä. Huivi, ole kiltti ja mene solmuun. No, miksi sinä ranteeni ympärille kierryit? Saat koettaa vielä kerran. Kas noin, nyt sen on pakko kelvata. Hei auto, istuimella se on ruskea pörröhäntä. Miten se tuohon on joutunut? Olet oikeassa, se kuuluu jollekin lelulle, jonka vein kotiin viime yönä. Mutta kenelle? Voi harmi, en millään muista. Onpa tämä pehmyt ja pörröinen. Miltähän minä näyttäisin, jos minulla olisi häntä? En saisi tuhlata aikaa, mutta teen sen kumminkin. Näytänpäs minä sievältä häntä, miekkana. Oikein, oikein sievältä. Näytän pitkähäntäiseltä niksulta. Voisitko auttaa minua? Juhlat kestivät niin kauan ja heräsin myöhään. Niin minäkin. No hyvä. Sittenhän sinä voit ajaa minut asemalle, jotta ei myöhästy junasta. Voinko? Että voitko mitä? Anteeksi. Kyllä minä voin ajaa sinut asemalle. Mainiota. Kylläpä meitä vielä väsyttää eilisten juhlien jälkeen. Hei, Niksu, odota! Se on Niksun! Et saa panna sitä kaulaasi. No, saa pitää sitä, mutta vain jos olet kiltti koira ja juokset Niksun perään asemalle ja annat huivin hänelle. Ehdittiinpäs ajoissa. Saisinko menopaluulipun? Totta kai. Se tekee 2 5 pennistä, kiitos. Oi hyvänen aika. Katsokaa nyt tuota Niksua. Mikä hätänä? Mikä minussa on vikana? Kiitos avusta, Niksu. Oli kiva olla avuksi. Hei vain. Mikä noita naurattaa? No niin, mitäs täällä nauretaan? Tämä on rautatieasema eikä mikään huvipaikka. Katsokaa nyt tuota Niksua. Kato sen perhäntä! Voi ei, unohdin koko hännän. Jesta sentään. Milloin sinä tuon hännän kasvatit? En minä sitä kasvattanut. Ei tämä ole minun häntäni. Löysin sen autosta. Vai niin? Kenen häntä se on? En minä tiedä. Sinun on palautettava se oikealle omistajalleen. Toisen hännän pihistäminen on vakava rikos. En minä pihistänyt sitä. Mitä se tarkoittaa? Pihistäminen, Niksuseni, on varastamista. Palauta tuo häntä heti, tai minun on pakko pidättää sinut varkaudesta. Tämä on väärin. Senkin tuhma koira. Miksi sinä tönit? Sinullahan on minun huivini. Sinä olet pihistänyt sen. Voi että sinä olet tuhma. Olet oikea paras. Mene pois, muuten konstaapeli pidättää sinut. Ja nyt palauttamaan tätä häntää, jota minä en taatusti ole pihistänyt. Tämä on niin väärin. En muista edes ketä minä kyyditsin eilen illalla. Sanoitko apinan häntä? Se saattaa hyvinkin olla apinan häntä. Au! Mikä se oli?
Mikko, oletko sinä hävittänyt häntäsi? En mä voinut hävittää mun häntää, kun sitä alkoi sattua just. En minä uskonutkaan, että tämä olisi sinun. Tämä on niin pehmyt ja pörröinen, ei ollenkaan tuhma. Joku jätti sen autooni juhlien jälkeen. Me kysyin Noan arkista. Siellähän ne kemut oli, ja monilla vierailla oli häntä. Hyvä ajatus. Sen minä teen. Minä tarvitsen tätä häntää. Uskallappas pihistää sen. Ai! Tää häntä ei taatusti oo hävinnyt mihkään. Minuakin vielä väsyttää. Kaikilla näyttää olevan häntä tallella. Mutta herra leijona ei näy missään. Anteeksi rouva, mutta missä herra leijona on? Hän on tuolla arkissa kylpemässä. Kiitos. Haloo, herra leijona! Niin, kutsuiko joku minua? Toi sinun häntäsi. Unohdit sen autooni. En ole unohtanut. Olen jo kysynyt muilta. Tämän on pakko olla sinun. Tuo ei ole minun. Se on liian pörröinen. Minulla on pitkä patukka häntä, jonka päässä on majesteettinen tupsu. Katso vaikka. Ole kiltti, äläkä mene pois. Tämä on minun häntäni. Ole hyvä ja anna minun kylpeä rauhassa. Voi kurjuus. Mitä minä nyt teen? Hienoa, sinä löysit sen. Niinkö, rouva Noa? Mitä minä löysin? Tämän. Se oli autossani. Luulin, että se kuuluu herra leijonalle. Älä nyt hassuttele, minunhan se on. Mutta eihän teillä ole häntää. Ei tämä olekaan häntä, vaan minun uusi pörröinen puuhkani. Eikä tämä ole oikeaa turkista niin kuin hännät. Kadotin sen eilen juhlissa. Ihanko totta? Nyt minä olen iloinen. Konstaapelin on pakko uskoa, etten minä pihistänyt sitä. Hei, rouva Noa. En kai tullut liian aikaisin eväsretkelle. Et tulit juuri sopivasti. Ja katsohan, Niksu on löytänyt minun puuhkani. Omituista. Niksukin kadotti oman huivinsa aamulla. Enkä kadottanut. Tapsu on pihistänyt sen. Ei, vaan Tapsu löysi sen. Huivisi lensi tielle ja Tapsu juoksi jäljessäsi ja halusi antaa sen sinulle takaisin. Ihanko totta? Voi Tapsu, ja minä kun olin niin vihainen sinulle. En tiennyt, että sinä autoit minua. Piristin nyt, en halunnut masentaa sinua. Tapsu on tosiaan masentunut. Sen häntä on kadottanut huiskeensa. Sehän on kamalaa, häntä ilman huisketta. En arvannut, että huiske katoaa. Tule Tapsu, etsin kunnes löydän sinun huiskeesi. Anteeksi eläimet, onko täällä näkynyt hännän huisketta? Hetkinen Niksu. Tapsu tarvitsee vain hiukkasen piristystä. No niin, Tapsu. Katsotaanpa, mitä täältä korista löytyy. Täällä on pipareita, suklaakakkua, jäätelöä ja oikein iso mehukas luu. Oi kiitos, rouva Noa. Katsokaa, Tapsu sai hännän huiskensa takaisin. En tiedä, mihin se huiske katosi, mutta nyt se on tullut takaisin. Häntää on varmaan hauska heiluttaa, mutta en silti haluaisi omaa häntää. Niitä on vahdittava koko ajan ja niistä on kamalan paljon harmia. Niksu, pikku Veikko pikku autossa. Niksu, tiuku kilkataan nyt miekkonen, onnellisin on lelumaan. Kaikki Niksun ystävät kohta pääsevät jännittävän seikkailun nyt kaikki vuorollaan. Nyt on aika nyökyttää ja vilkuttaa. Väsyneenä painaa Niksu päänsä tyynyyn ja odottaa, mitä huomen tuo tullessaan. Niksu, Niksu.